Ja taas mennään. Tuommoinen pongattiin. Sinne lähtee ainakin siistin näköinen polku. Käydään katsomassa kuinka pitkälle tuota polkua pääsee ja kuinka lähelle tuota puttusta. Ihan tonne ylös asti en usko, että lähdetään menemään. Mutta katsotaan mihin asti mennään ja mitä sieltä löytyy. Toki tuonne olisi hieno päästä lähemmäs tuota puttusta katsomaan, mutta voipi olla, että jää tekemättä. On aika moisen näköinen nousu kuitenkin. Mutta katsotaan. Tuli pieni este tähän kiipeilylle. Ootamme, että tuo menee tuo juna tästä ohi. Tuo on varmaan kilometrin mittainen juna. Ei tuo lopukaan. Siis sitä kerkes varmasti ainakin saman verran mitä nyt on mennyt, niin mennään ennen kuin mä saan kameran. Nyt meni viimeinen vaunu. Semmonen juna. Näin lähelle päästiin. Polku menee vielä eteenpäin, mutta mä en nyt lähde taiteilemaan. Näyttää siltä ja siis tässä oli jo muutama semmonen pätkä, että polvet on lujilla. Saa nähdä meinkö kaatumatta takaisin. Mutta onhan hieno. Hirveästi houkuttelisi lähteä tuota polkua tuonne eteenpäin katsomaan, että mihin asti se menee. Mutta en tiedä. Mutta on hieno. Ihan hirvittävän hieno. On kirkasta tämä vesi. Ja aika kylmää kokeilin tossa juuri. Että kylmääkin se on. Mutta onhan hieno paikka. Voi hyvänen aika kuinka hieno voi paikka olla. Tämmöisiä paikkoja minä tykkään pongata. Mulla tekisi mieli lähteä tuonne kiville keikkumaan ja istua tuonne ja uittaa jalkoja tuolla virrassa. On se hieno. Enhän mä malttanut jäädä sinne mihin mä aikoin jäädä. Näinhän tässä aina käy. Parkissa ollaan. Samassa paikassa yövyttiin silloin huhtikuussa. Ja mulla on pieni pelko siitä, että haluanko mä mennä tuonne vessaan, koska huhtikuussa ne oli aivan hirveässä kunnossa. Sitten tässä on iso parkkipaikka, tässä on paljon kämppäreitä ympärillä, paljon autoja. Ja tossa olisi joku grillikatoskin jossain kohtaa, missä voisi paistaa makkaraa, mutta jos se vessa on ihan hirveässä kunnossa, niin minä en tiedä sitten mitä me tehdään. Tämmöisessä vesisatteessa en jaksa ruveta mitään telttavessa-hommeleita pystyttelemään. Mutta ei kyllä tee mieli mihinkään aivan saastaseen huussiinkaan mennä. Jännää nähdä miten käy. Vettä tulee aivan tarpeeksi. Yöpaikka löytyi. Sama paikka missä me oltiin huhtikuussakin. Ja voi kattokaa kuinka upea sateenkaari. Ihan älyttömän laaja kaari. Eikö hieno? Aivan mahtava. Tässä parkkipaikan läheisyydessä on tommonen talo. Siinä lukee tuossa ovenpielessä, että tämä on tarkoitettu vain ihan lepäämistä varten, ei yöpymistä varten. Mennään katsomaan, mitä siellä näkyy. Siinä tosiaan lukee, että tämä mökki on vaan semmoista lepohetkeä varten, ei yöpymistä. Mutta mennään katsomaan, minkälainen mökki tämä on. Täällä on jollakin jäänyt pyyhkeet roikkumaan. Siivousvälineet täällä on. Ja jonkun sortin kamiina. Tommonen iso pöytä. Siellä on minun matkaseurani. Ja sitten on tämmönen muovilla erotettu tila. Ja täälläkin on iso pöytä. Totta kai nämä pöydät raavittu ja poltettu täyteen kaikkea. Mutta aivan tämmönen lepotupa. Hyvillä näkymillä. Ikkunasta on nätti maisema. Kiva pieni tupa. Mikäpä tässä olisi istuskellessa. Makkaranpaistoa me suunniteltiin, mutta saa nähdä, tuleeko tuolla ulkona vettä. Tuossa olisi tommonen notskipaikka tuossa ihan tämän talon kulmalla, mutta jos saattaa vettä, niin ei siihen viiti ulos mennä.
En tiedä, pystyisikö tuossa kamiinassa paistelemaan. Katsotaan. Siinä olisi nuotiopaikka. Himpun verran tuulinen, kun tuolta suoraan järven yli tuulee. Tosi ihanat maisemat. Tässä on joku veneenvaja. Ilmeisen yksityinen ja lukossa. Siitä menee tommoset kiskot, että saapi paatin tonne järvelle. Tosi navakasti tuulee tuolta järven yli. Tuolla on toinen nuotiopaikka. Ehkä vähän suojaisempi. Ja kyllähän täällä nyt makkaranuotion sais aikaiseksi, vaan saa nähdä millä me aletaan. Saattaa olla kaasuhella hommia. Kyllä me vaan tulentekoon alettiin. Toivotaan, että tuossa sen verran. Meillä on siis aina tuolla autossa tuommoiseksi pieneksi pilikottua polttopuuta, että saadaan nuotio aikaiseksi melkein missä vaan. Tarkoitus on ostaa, meillä on myös semmoinen taittogrilli, niin tarkoitus on ostaa siihen taittogrilliin jotakin brikettejä tai jotakin semmoiset, että ei välttämättä aina tarvitse olla puita. Mutta tulentekoon pitää aina olla mahdollisuus, kun ollaan retkellä, niin meidän seikkailuauton vakiovarusteisiin kuuluu kestokassillinen polttopuuta. Se on keskiviikko huomen. Tai no niin, kello on kyllä jo kohta 11, mutta ollaan siis herätty tältä Apiskosta. Jälleen sataa vettä. Katsotaan jääkö se tuo. Minä haaveilin, että olisi käyty katsomassa semmonen kuin Silverfallet, kunhan se nyt oli joku semmonen tossa muutaman kilometrin päässä, mutta ei taijeta kyllä vesisatteessa pysähtyä, vaan posotellaan suoraan Kiiruna. Tämä Vesisajen mokoma pillaa meiltä monta hienoa juttua. Tässä on ollut monta tuommoista koskipaikkaa tai vesiputtusta tai semmoista. Tuollakin on yksi. Tuonne nyt ei ehkä ihan noin ylös lähdettäisi patikoimaan, vaikka olisi hyväkin ilma, mutta pari semmoista on ollut, mihin olisi lähetty. Mutta koska ilma näyttää tolta, niin ei meitä nyt oikein huvita. Mutta todettiin tossa, että tänne suunnille pitää tulla tutkailemaan joskus sillä ihan eriksensä. Tuossa pysähyttiin juuri Apiskosta vähän tänne niinku kotiin päin semmoselle pysäkkipaikalle, missä oli tosi hyvän näköinen vessa ja sitä niinku mainostettiinkin, että siinä on ihan vesivessat ja kaikki. Niin siinä voisi olla semmoinen yöpaikka, mihin voitais auto pysäköidä sitten, kun tänne tullaan tutkaileen. Saa nähdä, kuinka nopeasti me ajetaan tämä matka tuonne Jokfalliin tässä vesisatteessa, että pysäyttääkö me mihinkä. No Kiirunassa pysäyttää varmaan kahville ja tankille. Mutta muuten tässä vesisatteessa ei nyt kauheasti temmeli pysähdy. Joku varmaan sanoisi, että keli on vaan varustelukysymys, mutta me ei olla ihan niin intohimoisia maastoon menijöitä, että olisi ihan pakko tällä vesisatteella päästä. Ollaan ihan kohta Kiirunassa. Keli on edelleenkin näin miellyttävä. Aivan ihanaa. Kiirunassa siis tankataan sekä ihmiset että auto. Ja sitten taidetaan jatkaa matkaa. Ei täällä varmasti näe mitään tässä sumussa. Vaikka jotakin nähtävää olisikin, niin se on usvan peitossa. Nyt etsitään huoltsikko. Kiiruna on sinänsä mielenkiintoinen kaupunki. Täällä niinku siirretään koko kaupunkia kaivosprojektin niinku eestä pois. Se on aika älytön juttu. Siis ne purkaa pois ja rakentaa, että saavat kaivaa. Onko se rautamalmia, kun se on mitä täällä kaivetaan? Pikkusen on niinku rahaa kiinni siinä kaivoshommassa, kun on varaa siirtää kaupunki eestä pois. Tää on siis aloitettu tämä muutostyö jo niinku 2004.
Ja se on se kaivosyhtiö vaan ilmoittanut virallisesti Kirunan kaupungille, että kaupungin keskusta täytyy siirtää heidän laajenevan kaivoksen tieltä. Ihan mielenkiintoinen projekti sillä lailla, että koko kaupunkia pitää siirtää, mutta tässä mulla on just semmonen uutisjuttu tästä, että missä lukee, että Kirunan lisäksi kaupungin siirtoa tehdään myös naapurikaupungissa Jällivaarassa, missä yhdistetään kaupungin kahta keskustaa. Siellä siis yhdistetään 2 keskustaa, mutta Kirunassa puretaan vanha keskusta pois ja rakennetaan uusi tilalle. Aika uskomatonta, että noin voi tehdä, mutta ilmeisesti voi, jos on tarpeeksi rahaa kiinni kaivoshommassa. Täällä kun Kirunan keskustaa ajella, niin täällä sen näkee. Täällä on niinku ihan joka puolella joku rakennusprojekti menossa. Jotakin kulttuurihistoriallisesti merkittäviä rakennuksia siirretään siis kokonaisena uuden keskustan alueelle, sieltä vanhan keskustan alueelta. Aikamoinen urakka. En ehkä lähtisi, mutta Kirunassa lähdetään. Kaivostoiminta on täällä niin kauhean tärkeässä asemassa, että sen takia tehdään hullujakin juttuja. Tuolla Kirunassa tuli semmonen olo, että äkkiä pois täältä. Oli se niin sekaisin noitten kaikkien rakennus sun muiden töiden kanssa, että ihan uskomattoman sekaava paikka. Ei siellä tullut ahdistus, joten suuntasimme sieltä pois. Tankkaama sitten on meillä vielä sen verran dieseliä tankissa, että päästään seuraavalle vähän syrjäisemmälle huoltoasemalle. Toivottavasti siinä on myös vessa. Jos ei ole, niin sitten taas jatkamme etsintöjä. On muuten himpun verran puuduttava pätkä tämä Kirunasta Jällivaaraan. Ja siellä ei sitten ole mitään huoltoasemia eikä mitään oikein kovasti, että se kannattaa kyllä tällä matkailijoiden ottaa huomioon. Tää on semmonen pätkä, joka mennään niinku suunnilleen lusikkalattiassa mahdollisimman äkkiä läpi. Ja on tylsää ja puuduttavaa. Jällivaarassa tankattu ja päästy pissalle ja otettu kahvit ja pullatkin jopa mukaan. Ja nyt suunnataan sitten kohti Jokfallia ja toivotaan, että siellä on kämppärillä tilaa, että päästään kämpinkiin ensi yöksi. YR.no lupailee, että tänä iltana ei siellä enää 5 jälkeen satais. Ja huomenna pitäisi olla ihan hyvä ilma, eli päästäisiin katsomaan ehkä sitä Jokfallia kuitenkin. Tuossa hetki jo epäiltiin, että lähdetään jo kotiin, kun tämä keli on tämmönen, mutta kyllä me nyt sitten kuitenkin päätettiin pidättäytyä alkuperäisessä suunnitelmassa ja mennä sitä Jokfallia katsomaan. Tämä ei enää naurata. Tuossa oli hetken jo taukoa tässä vesisatteessa. Ja kerettiin jo riemastua, että jes, nyt se saje jäi taakse. No ei jäänyt. Just nyt ei saja edes paljon siihen verrattuna mitä äsken tuli tuota vettä. Se tuli semmonen kunnon kuuro. Oho ja vesisateen lisäksi matkaamme hidastaa nyt tämmöinen tietyö. Täällä on siis liikennevalolla ohjattu pääsy jostakin kohtaa. Ei tämä, no en mene sanomaan mitään, että näyttääkö pitkältä vai eikä näytä. Sehän me tässä sitten nähdään, että kuinka pitkä tietyö tässä oli. Sadetta uhmaten lähdettiin katsomaan Jokfallin koskea. Tuosta kämppäriltä lähtee tämmönen haketettu polku, joka vie tänne niinku kosken yläpäähän rannalle. Ja kohta sattaa taas. Ei tämä ole todellista. Olisi ihan hetken aikaa vähän vähemmällä tuo saje, niin päästäisiin käymään täällä kuitenkin ei ihan pikkusen ulkona. Kohtalaisen komia on koski. Se lähtee siis tuolta.
Se on valtava. Ihan mieletön. Tuolta se sitten niinku tipahtaa. Tarkoitus olisi päästä katsomaan sitäkin. Mutta tuossa taas nyt tiputtaa tuota vettä kyllä. Vähän uhkaavan oloisesti. Äsken tuli niin kaatamalla vettä tuolla autossa, että ei mitään järkeä. On se hieno. Tää lähtee tonne etenemään vähän, että nähdään tuo putoamiskohtakin. Se on aika huima. Mahtavaa koski. Ja tuo vesi menee niinku semmoista kyytiä, että hei. Jos olisi yhtään parempi ilma, niin koikkelehtisin tuolla rantakivillä kuvaamassa lähempää. Mutta koska ei ole, niin en koikkelehi. Tossa olisi siis pöytäkin, tässä voisi pitää piknikkiä. Ja tuonne sillan vasempaan päätyyn pääsee sillä alle. Minä kokeilen lähteä nyt käymään siellä. Tässä kohtaa vetäsee kyllä niinku luonnonvoima taas ihmisen pikkusen sanattomaksi. Tuo vauhti, millä tuo vesi virtaa, on aivan uskomaton. Ja nuo kuohut, miten se tyrskyää tuossa. Aivan mieletön. Nyt kun tästä katsoo näinkin läheltä, niin tuolta löytää ihania pikku yksityiskohtia. Tuossa kivien raossa virtaa mahtavasti vesi. Ja tuolla toisella puolella pärskyy noiden kivien yli tosi hienosti välillä tuota vettä. On melkoinen ilmestys tämä Joppalle. Aivan mieletön. Tältä se näyttää tältä sillalta. Nuo portaat tuolla tehty vähän niin kuin jotakin kalan nousua varten. Olen nähnyt muissakin paikoissa tommosia rakenneltuja porrasaltaita. Ja nyt itse asiassa heräsi sellainen ajatus, että onkohan ne tehty niin kuin sitä varten, että kalat pääsee nousemaan. Se ei ihan hirveästi tyynny vielä tällä sillan toisella kappaleella. Tulee vaan mieleen, että mistä tuota vettä oikein riittää. Tää virtaa tässä niin paljon ja niin hirvittävää kyytiä, että jossain sitä on paljon. Lähdetään nyt sitten jatkamaan matkaa kohti kotia. Haaparanta on semmonen parin tunnin matka, siinä pysähyttää ja sitten on loma ohi. Seuraavaa odotellessa. Kohta ollaan Haaparannassa. Tänään on ollut hyvä ilma ajella, mutta onhan täällä vähän tylsää. Maisemat on Norjan maisemien jälkeen kohtalaisen kotoisan tylsät. Mutta kiva on sillä lailla ollut ajella, kun ei saja vettä, kun paistaa aurinko. Haaparannassa vielä tehdään ostoksia ja sitten siitä on vielä semmonen suhaus kotiin. Loma alkaa olla ihan loppumetreillä, vaan oli ihan huikea reissu. Nyt olisi vaan sitten
ihan mahdoton määrä kuvamateriaalia karsittavana. Saapa nähdä kuinka kauan menee, että tämän kesän videot saadaan tehtyä, ja viime kesältäkin on osa vielä tekemättä. Tarttis varmaan vähän panostaa siihenkin. Sitä ollaan Haaparannassa ohjelmassa seuraavana pikamutka Ikeaan. Saa nähdä, paljonko se meidän ennätys oli. Me käytiin kerran Ikeassa ja juostiin se läpi. Tiedettiin siis mitä haetaan, niin se oli alle puoli tuntia, kun me käytiin Ikea läpi. Mutta mä veikkaan, että tänään ei ihan ehkä. No en tiedä, voi olla, että päästään. Kyllä me tiedetään tänäänkin mitä me siltä haetaan, niin voi olla, että aika nopea reissu tulee nytkin. Me ei olla yhtään semmoisia Ikea-shoppailijoita, että jäätäisiin sinne katselemaan ja suunnittelemaan ja hahmottelemaan, vaan me yleensä etukäteen mietitään mitä sieltä tarvitaan ja sitten me juostaan se läpi niin äkkiä kuin pystyy ja äkkiä pois. Ja tämä on suunnitelma tänäänkin. Niin, se on se Ikea pikakelauksella plus muutama muu kauppa suoritettu. Ja ollaan menossa Suomen puolelle. Tarkoitus on mennä tuossa vanhalle kunnon ABClle tankille, ihmistankille ja autotankille. Molemmat pitää tankata sekä auto että ihmiset. Ja sitten hurautetaan kotiin. Jännä nähdä vieläkö me jotakin saadaan aikaiseksi tällä reissulla vaiko eikö. Mutta joka tapauksessa kotimatka on jo aika hyvällä mallilla. Meillä on semmonen, paljonko me Haaparannasta tai tästä Torniosta on meille kotiin? Reilu 100. No vähän yli 100 mun mielestä. Mutta semmonen pikkurykäisy enää tähän kohtaan. Kunhan saadaan nyt sitä löpöä tankkiin ja evästä ihmisille niin, että ei tulla pahalle tuulelle. Ei iske nälkäkiukku. Ja sitten mennään kotiin. Massu täynnä ABC-ruokaa ja autokin on tankattu massu täyteen. Tarkistin tuossa just Mapsista. Meille kotiin on matkaa 110 kilometriä. Eli se on semmonen reipas tunti, niin me ollaan kotona. Semmonen loma oli sitten se. Seuraavaa suunnitellessa.